aamun alkaiseksi otetaan selvää, että mitä robotin pitää tehdä, ja sen jälkeen aletaan mahdollisesti rakentamaan simulointimallia tietokoneella. Selvitetään esimerkiksi hitsaussovellustapauksissa pyydetyt hitsausarvot, ja tämän jälkeen kun simulointi on tehty ja todettu kaikki toimivaksi, niin ohjelma lähetetään robotille ja ajetaan sitten oikealla robotilla tämän jälkeen tuotantoa. Robotin manuaalinen liikuttaminen ja ohjelmointi tapahtuu tällä robotin omalla kapulalla. Ja täällä on ihan kosketusnäyttö ja näistä napeista sitten ohjataan robottia. Jos testausvaiheessa tulee jokin virhe tai ongelma, niin ihan silmän kanssa katsotaan ja korjataan se ohjelma paikalleen. Että voidaan hienosäätää robotin liikepisteitä ja ohjelma on muutenkin sujuvammaksi. Omassa työssäni on erittäin tärkeää se, että on hyvät välittyä kavereihin ja keskenään. Usein isollakin porukalla ratkaistaan ongelmia ja mahdollisesti opiskellaan myöskin uusien laitteiden käyttöä. Monimutkaisten hitsauskuvioiden ohjelmointi voi viedä esimerkiksi 2 viikkoa aikaa kokonaisuudessa, jotta ohjelma toimii, kun sitten taas laatikon siirto kuljettimelta toiselle menee ihan minuutissa suurin piirtein. Joo, eli sen olen huomannut ainakin koulutuksia pitäessä, että jos on ollut aikaisempaa vaikka pelikonsolipelaamistaustaa tai muuta tällaista, niin ainakin noin peukaloiden ja silmien yhteistyö tuntuu pelaavan paremmin. Samoin myös sitten englannin kieli sujuu paremmin. Näissä ohjelmointikielessä ei tarvii jonkun verran englantia, että komennot tulee sieltä sitten. Ammatinvalintavaiheessa oleville voi helposti suositella tämän kaltaista työtä, koska työ on monipuolista ja jatkuvasti saa opetella uutta.